Battle Royale. Does anyone need them? Realize gas is closing in. Proceed to the safe zone. And never. Mennään. Joo, me vaan se halutaan auta ihan selkeästi. Aijaa tässä. Mä annan tätä. Viis mennään. Niin mä ajan. Aja vaan syvälle. Ne ei osu muhun huomata. Helikopteri on, mutta mä laskeudun tuohon. Kiusataan sitä. Mä osuin siihen kerran. Olisiko se kopteri? Silloin toi... Mikä saatana? Mulla on se on. Heitäkö stunnia sinne? Siinä on kaksi äijä, siellä on kaksi äijä. Stakkasin. Downi. Täällä on yksi downis. Nice. Nyt voin kertoa, että tää ei ole uusi mäkki. Jos tulee jotain, missä on lokki? Pistä, pistä. Noniin. Tää tulee tullut lareen. Se tuli sen verran läheltä, että... Ois pieni vaan hypätä. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Hyvä. You kick their ass. Stand by for reason. Siinä on kaveri jossain ihan vieressä. Juokse, juokse, juokse. No. Mä hetken pöndäilen tässä. Mä oon niin ylhäällä, että ne ei saa mua. Ne ei ole muualla. Hei, sä saat jonkun hyvä. Jos mennään äijä. Contact! Get back. Hyvä. Seittämään äijää. Meillä tiimi 6 playeri. Mä oon vähän hajalla. Täältä tulee. Waypoint mark. Hyvä. Täältä tulee vielä. Joku haasteli just. Ja Claymore. I'm taking fire. Ja. Hattima. Double motherfucking kill. GG. Ihan kun se yks vai oli suutunut vittu siinä. Mitä mä hoitelin. Mitä liiskaa tolta alas. Mitä että? Uusi vittua.